Perunaa nousee. Joo, niin nousee. Minä ajattelin kesällä tässä, kun nämä kasvoivat, tuleeko yhtään perunaa, kun naatit on niin valtavan isot. Kyllä on perunatkin isoja. Et kyllä sitä on riittänyt energiaa myös siihen perunaan. Ja varmaan se on tää lämmin kausi nyt sitä, kun nehän oli tosi pieniä silloin, kun ensimmäisiä otettiin. Joo, niin oli. Se oli. Ensin oli kesäkuu oli niin kylmä ja sitten heinäkuu oli niin kuuma ja me ei kasteltu näitä kertaakaan. Tää oli ihan rutikuiva tää pelto, mutta eihän se peruna hirveitä tarvii. Jos näitä olisi kastellut, niin olisikohan nää jalkapallon kokoisia. Mutta sitä olisi pitänyt kastella ihan älyttömästi. Niin, näin on tämmönen hiekkamainen, ei se ole mahdollista. Eikä se ole tarpeellista. Kyllä sitä sitten vettä aina jossain vaiheessa tulee. Ja kun katsoo tuota maata, kun 2 senttiä otat maata pois, niin sen jälkeen on melkein paikotelle kuivaa. Niin, tää on nytkin ihan kuiva. Nee. Ja onko nämä Timo? On pyöreitä? Nämä on Timo. Nämä on Timo ja nämä kommeita perunoita ja pientä on tosi vähän. Nee. Nämä on vähän rupisia nämä perunat. Tässä on ollut jotain vähän liikaa, mutta se on ihan siinä pinnassa, se ei niinku sinänsä haittaa. Ei ne kaikki perunat, muutamat aina. Nee. Kato miten täällä on. Kato miten täältä tulee peruna yhdestä naatista. Täällä on semmonen lähes 20 ja jossain jopa yli jo. Kun näet, niin pieniä ei ole ollenkaan. Pienimmät on suunnilleen tämmösiä, että semmosia pois heitettäviä pieniä ei ole juuri laisinkaan. Niin, jaa. Kyllä muutamasta perunasta tulee paljon. Joo. 1 naatti riittää meille aina ruokaan reilusti 2 päivän ruoaksi. Niin. Sittenhän tässä on Annabellaa ja sitten Lapin puikulaa. Joo, sitten on puikulaa. Katsotaan, puikulassa on valtavat naatit, isommat kuin normaalisti. Et katsotaan, viimeis kun mä katsoin, niin ne oli tosi pieniä. Peruna oli valtavasti alla, mutta ne oli tosi pieniä. Mutta nehän on nyt vielä kasvanut, puikulahan kasvaa näin myöhään jo. Ne vieläkin kasvaa, kun on näin lämmin. Kukkiminen oli kans tietenkin myöhään. Kukki, kaikki perunakukki ja puikulakukki, mikä ei meillä yleensä kuki oikeastaan ollenkaan, niin nyt puikulaki kukki. Nee. No se ihan... Olisiko se ensi vuonna? Tässä on 1 naasti, nostetaanpa näkemään. Tämmöstä sieltä tulee. Eli kyllä perunaa on. Siellä sitä on vaikka kuinka paljon. No. Mennätkö, että ensi vuonna saataisiin jo tuonne oikealle viralliselle perunamaalle laitettua? Siinä on tarpeeksi aikaa kulunut. Että... No, se ei ollut muutaman vuoden nyt kesän. Nee. Haitko peruna? Joo, hain 4 vai 5 naattia, kun mä otin ämpäriin ihan täysin. Siinä on kyllä kämmenellinen peruna. Ei tarvitse kun 4-5 syö tämmöstä, niin on vatsa täysin. Onko tää Timo? Tää on Timo. Ai 4-5. On siinä peruna. Punasipulia. Punasipulit on tänä vuonna paljon isommat, mitä on ollut aikaisempina vuosina. Et ihan reilusti isompia. Tuosta silmämääräisesti valikoin noita suurempia ja punnitsin, niin melkein 400 grammaa oli iso.
Ja sehän on jo melkoisen kokoinen. Tai hyvä näin, että joku edes onnistuu. Aloin nostamaan nyt loput näistä punasipuleista. Tässä jo vähän nostanutkin. Ihan hirveästi tätä rikkaruohoa. Onko tämä nyt sitten peltokorte vai mikä tämä on? Mutta ei ole näköjään yhtään haittanut kyllä kasvua. Pitänyt ehkä maan kosteana ja isoja. Mennään vähän auringon tieltä pois. Melkoisen kokoisia. En muista, että näin isoja olisi koskaan tullut. Täytyy nuo isommat punnita, niin saa tietää paljonko ne on. Tämä koko penkki, että ainakin tulee nyt saman verran, ellei lisääkin sitten. Painoa tulee varmaan hyvin. Jatkan nostoa. No niin, siinä makkara tulee hiipumassa. Ei tullut lintuja, niin piti makkarat paistaa. Pyynrinta, se oli tavoitteena tässä, mutta ei näkynyt. Eikä muutakaan metsäkanalintua, niin makkarat piti syödä. Ja täällä tämmönen kaveri meillä on matkassa tänään. Niin se nuorukainen lepäilee, että jaksaa taas sitten juosta. Tuliko se kuvas? Ja kato sit Jaani, sä kuva. No niin, ja siinä metsästyskaveri istuu ja ihmettelee. Täällä ollaan pellolla taas kasvimaalla ja nyt on tänään syyskuun 13. päivä. Onneksi lauantai. Ja nyt ollaan laittamassa valkosipulikynsiä maahan. Eli nyt on lämmintä ja hyvää, mutta kohtahan se kylmenee, niin nyt on oikea hetki laittaa valkosipulikynnet maahan. Paljonko sulla niitä nyt oli? Kynsiä on, olisiko 130 kynttää? No niin. Siitä. Ei kauhean isoja, mutta tämmöisiä keskikokoisia. Mutta meillä on monena vuonna se on sitten kuitenkin lipsahtanut niinku liian myöhäiseksi, eli ne ei ole ehtinyt juurtua. Et se on varmaan niinku viime vuonnakin, viime syksynä kun laitettiin, niin oli se syy. Niin. Et se on ollut kesä niin pitkään kuuma ja lämmin ja sitten se yhdessä yössä tullut lumet maahan ja pakkaset ja se on ollut jo myöhäistä. Niin. Ja tässä nyt mä oon vetänyt nämä urat jo valmiiksi ja tämän penkin, niin sen en ole kääntänyt. On kaikki rikkaruohot ottanut pois ensin ja sitten on ilmanut talikolla. Et ei kääntänyt, vaan ilmanut talikolla ja se on aika kuohkeen tuntunen nyt, mutta katsotaan miten alkaa sujumaan. Ei muuta kuin kynnet maahan. No niin. Voi olla, että joutuu laittaa vielä yhden lisää rivin. Joo. Paljonko se nyt on se 15 senttiä? 15, äsken sä sanoit niin, 20. Tai 20, kun mulla on aina tulee liian taajaa kaikki. No. Kerrankin koettaisi laittaa vähän harvempaa. Montako sulla tuli riviä? Laske.
Jotain polttiaisia. Ah? Eikö se ikinä kuole? Ei. Tulis pakkanen. No kohta tulee. Tästä tuli 2 riviä tästä yhdestä asti. Niin, eli se on sulle 10. Olisi enemmän kuin 20. Osa peittyy, osa ei. Älä huoli, kyllä ne täällä on. Niin osa peitti itsekseen. Niin. Mulla on 3 täältä, mä laitan ne täältä päin. Joo. Onks siinä kaikki? Sitten mun piti laittaa niitä Aleksandrojakin vielä. Oho, Oli niitä tuolla toisella. No niin. Joo. Mun täytyy vielä tehdä. Joo. Tätä voidaan tehdä. Mitä löysit? Hernepalkoja. Täällä on vielä Onko herneitä. Onko koskaan ollut syyskuussa herneitä? En osaa sanoa. Harvoin. Lannotetta. Ne. No niin, sinne tuli reilu 130 kynttä laitettu maahan. Katsotaan, saadaanko sitten seuraavaan talveen vähän valkosipulia, että pysytään terveenä. Ei mistään hirveästi syödä, mutta jonkin verran. Ja onhan se tietyssä ruoassa hyvä. On. Ja terveellistä. Terveellistähän se on, mutta ei sitä tuu sillä raakana oikein syötyä. No niin. Mut nyt vaan sitten mä kerään lehtiä. Ja onko nyt lehtiä vai lehdet on vielä puussa? On sitä sen verran. Mutta ei sillä nyt kiirettä vielä. No ei, on hyvä saada sinne. Niin on se homma tehty. Ja sitten seuraavat, että viimeiset kurkut pitää ottaa ja sitten on punajuuret, niin siinähän se rupeaa olemaan. Perunathan mä otin jo tänään melkein puolet. Nostin jo tänään se, minkä selkä kesti noin kerralla. Oliko se 6 ämpäriä? Joo, 6 ämpärillistä, ettei. Ei sen enempää. No niin, jatketaan. Nämä on omia Aleksandroja. Mullahan tuli tosi huono sato, mutta mä nyt uhrasin näistä uusistani kaksi isointa kynttä. Ja näissä on ihan mahtava tämä aromi, kun rupesi kuorimaan niitä. Laitetaan nämä nyt verrokiksi tuon liubasa on tuo lajike, mitä nyt laitettiin. Mulla on joskus sitä aikaisemmin ollut ja se kasvatti tosi isoja kanssa. Ihan Aleksandran vertaisia silloin. Mutta laitetaan nämä vielä. Taitaa olla vähän joku pitkäjalkaisen jäljiltä. Siellä se mirmelisotku menee. Miten menee? Vähän liian kaukana. Joo. Siinä on verkko.
Tästä tulee aina mieleen se, kun mulla silloin katkesi se jalka. Niin. Ja sit vähän pystyi jotain tekemään, niin mä menin tällä. Ai jaa. Ja oli vaikea.